Moikka Pyry. No morjesta. Miten menee? Niin ihan hyvin menee. Ihan hyvin menee. Mitäs mielessä? Nyt olisi pikku tilanne päällä. Mä menin lyömään ruotsalaisten kollegoiden kanssa vetoa. Ne ei uskoneet millään, että uudella Roxulla pystyisi keulimaan. Joo. Ja mä ajattelin, että sä olisit varmaan oikein mies hoitaa tän tontin kuntoon. No se ei oo kyllä ihan helpommasta päästä se pyörä. Mutta sähän tiedät, että sehän selvii vaan yhdellä tavalla. No juuri näin, juuri näin. Hyvä. Nyt tehtäisikö sillä, että mä pistän ton meidän Roketti demopyörän tommoseen pikku pommituskuntoon, tuut nappaa sen tästä Vantaalta ajoon ja lähdet veivaan hytin pystyyn. No mutta toihan kuulostaa ihan suunnitelmalta. Mahtavaa, mahtavaa. Nähdään sitten. Hyvä, jes, moro. Moi. Sellaista settiä tänään. Mies ja pyörä ehjänä. Oliko hauskaa? Oli hauskaa. Ja mikä parasta, saatiin vastaus sun kysymykseenkin. Kyllä, hyvin keuli. Ja mikä tärkeintä, mehän voitettiin tästä nyt paljon bissejä. Älä! Joo. Ruotsalaiset lupas korin kaljaa, jos joku vetää hytin pystyyn. No vitsi, nythän me odotetaan lähteä saunan lämmitykseen. No juuri näin, eiköhän mennä. Lähdetään saman tien. Yes.